jutellaan vaan, että terve, tässä ollaan minä ja Karangon Kari, kokenut lakimies ja lapsiasioita ja monia muitakin hoitanut. Ja me vähän jutellaan nyt tänään, että ihan millainen tämä meidän järjestelmä on. Että mä oon sitä mieltä nimittäin vahvasti, että tämä järjestelmä ei kestä päivänvaloa. Täällä ei ole valvontaa ja tuomiot on ihan niin kuin menisit kasinolle. Niin pelaa niitä uhkapelejä ja joskus tulee voittoja, yleensä ei tule mitään, yleensä tulee luu käteen tai jopa maksuja. Mutta tämä lakimiehethän nyt on näistä perinteisesti aika hiljaa, mutta Kari on vähän avoimempi, että miten sä kommentoit tätä ihan, että onko tämä kasinovertaus yhtään niin kuin... Kyllä se on hyvin läheltä totta. Kyllä se on ihan arpapeli ja paljon vaikuttaa siitä tuomarin suhtautuminen asianosaisiin, erittäin puolueellisia ja paljon on tätä miesvihaa. Varsinkin lapsasioissa. Niin. Siis mies vihaa. No, nyt mä en ole enää ainut sitten mies vihainen. Et nyt niin kuin lakimieskin jo tunnustaa, että siis mies, kun mä puhun, niin kuin, että on mies vihaa, niin mua syytetään naisvihasta. Mutta nyt lakimieskin vahvistaa tämän, että meitä miehiähän tässä vihataan, eikä niitä naisia. Kyllä. No, onko nämä niin kuin puolueellisia usein? Näin? Joo. Usein mä sanoisin, että kun tulet sisäistöntösaliin, niin tiedät myös lopputuloksen, että miten tuomari suhtautuu sinuun ja sun asiamiehen ja vastapuoleen asiamiehen, niin siitä tietää hyvin usein, että mikä lopputulos on. Te niin kuin opitte niin kuin lukemaan niin kuin ilmeistä jo, joo, että mitä käy. Kyllä. Näetkö sä, niin kuin, että milloin se on sovittu ennen salia? Tai onko tämä niin kuin aito istunta? Näkeekö sen? No, sanotaan, että sovittu tai ei, mutta sanotaan, että tuomarin mielipide voi olla jo selvä. Ennen kuin istunto edes alkaa, usein on selvä. No miten toimii oikeusvalvonta, jos sinne lähettäisiin jotain terveisiä? Mä sanon ensin, että tämä ei mene Karin pikkiin, vaan mun pikkiin. Niin, siis meidän oikeusvalvonta on semmoinen hyvä veli kahviseura, että ei ole niinku räikeämpää tässä maassa ikinä nähtykään. Että ne tekee kirjallisena niinku tutkinnat, kirjallisena päätökset, tapaamatta ketään kantelijaa siis ikinä. Ja sen näköinen on se tulosprosentti, että jokunen 100 huomautusta ja ikinä ei mene rikostutkintaan mitään. Eli virkamiehet on niin pirun täydellisiä, että ne ei ikinä niin kuin epäonnistu, että tulisi poliisi. Mitä sä oot mieltä tästä? Onko se uskottavaa, että 10 500 kantelua oikeusasiamiehelle ja oikeuskanslerille ja ei yhtään rikosta aika monena vuonna? Onko se niin kuin uskottavaa? No siis onhan se ihan uskomatonta. Näinhän se tosiasiallisesti on. Et varsinkin kun virkamiehistä kannellaan, virkamiehet kun kirjoittaa jotain sinne, niin perusoikeusmies ja oikeuskansleri uskoo kaiken. Ja sitten kun sä itse kirjoitat jotain, niin sitä sun täytyy näyttää toteen, että se on näin. Virkamies niin yleensä valitettavasti voittaa aina, ettei kantelut johda mihinkään. Joo, tätä on todellisuus Suomessa. Et niinku, tuomiot tehdään vähän niin kuin kasinolla. Kyllä. Vähän niin kuin, että mitä nyt sitten, kenestä tykätään ja kenestä ei. Ja sitten se valvonta on tämmöistä, että niin kuin hyvin nimellistä tai ihan olematontakin, että sitä ei ole, vaikka näin meille väitetään. Edelleenkin on tämä äitimyytti, että äiti on aina parempi, vanhempi. Eli lähivanhemmuus äidille on se yleinen. Joo. Varmaan 90% niin menee lähivanhemmuus äidille. No. Mitä jos vertaa vielä tähän videon loppuun, että rikosoikeutta ja siviilioikeutta, niin onko siinä jotain, onko se jompikumpi puoli niin kuin parempi ja huonompi? Mun mielestä ei ole se parempi rikosoikeuskaan. Siellä syyttömiä tuomitaan todella usein, varsinkin näissä lastenhuoltoriidoissa, niin kun naiset saavat jonkun todistamaan, niin mies on pahempi rooli, jos on ollut lähelläkään. No näin, niin kuin munkin tapauksessa, niin kuin äiti saa tehdä mitä vaan ja ne niin kuin kätketään kaikki. Ja sitten tuossa niin semmoinen pieni auktoriteetti Pekka Viljanen, myöskin emeritusprofessori kaiketi, ainakin nyt professori, tohtoritason mies, niin tekee nyt kirjaa, että mikä ei ole eduksi oikeuslaitokselle. Että aika usein niin kuin siellä ne avustajatkin sitten niin kuin hähmyilee ja puoli rikollisesti, että vaikka olisi niin kuin mahdollisuus voittaa, niin ei välttämättä voitto tule. Et hän sanoi, että hän tekee nyt kirjaa näistä pahimmista tapauksista. Ja hän sanoi, että korruptio on ihan yleistä. Joo, siis kyllä sekin pitää paikkaa, että avustajat keskenään niin junailee jonkun lopputulot. Pitää paikkaa sekin. Että semmoinen maa meillä. Mutta päätetään näihin
kahvitunnelmiin tässä. Niin, kiitokset kaikille ja kiitoksia. Jaetaan tätä ja olkaa rohkeita, jakakaa.